sanan saarnaan. Me eletään tänään tämmöistä mielenkiintoista päivää ja olette tehneet hyvin, kun olette lähteneet sanankuuloon. Siellä monet jo valmistautuvat illan, illan, jännittävin presidentin vaaleihin ja miettivät, että kuka se on Suomen tuleva presidentti ja hyvin teemme, kun muistamme rukouksin esivaltaa ja siunaamme ja rukoilemme myös kansakuntamme hallitsijan puolesta. Kuitenkin uskovina me ollaan kahden maan kansalaisia. Me ollaan tämän Suomen kansalaisia ja ollaan kiitollisia siitä, siitä hyvästä isänmaasta, mikä meille on annettu. Mutta ennen muuta me ollaan Jumalan valtakunnan kansalaisia. Ja se on se meidän lopullinen identiteettimme ja lopullinen päämäärämme. Jumalan valtakunta, joka ei, ei rajoitu ainoastaan tähän aikaan, vaan jatkuu kerran iäisyyteen asti. Ja mä oikeastaan innostunut tästä Jumalan valtakunnasta vielä enemmän kuin tästä Suomen maasta. Ja sen tähden teille tänään julistan sanomaa Jumalan valtakunnasta. Suomessa asiat on murroksessa. Me elämme hyvinvointivaltiossa, jonka tämmöisiä perustavaa laatua olevia asioita, on viime vuosina koeteltu. Terveydenhoitoa, huoltovarmuutta, kokoontumisoikeutta, koulutusta, jopa meidän rauhaamme. Ollaan mietitty, että miten se rauha saadaan järjestymään ja pidettyä yllä. Ja sen tähden Suomi sitten on NATOonkin liittynyt. Mutta näiden kaikkien tämmöisten ajallisten kysymysten, en nyt ota kantaa politiikkaan se enempää, niin kysyn meiltä Jeesuksen seuraajilta, että missä meidän arvomme ovat. Mihin me rakennamme tulevaisuutemme, mihin me uskomme, mihin me, mitä me toivomme elämältä ja miten, miten, me elämästä ajatellaan. Jeesus täällä Matteuksen evankeliumin kuudennessa luvussa osana vuorisaarnaa sanoo aika lohdulliset sanat meille, meille Jumalan lapsille. Tämä on raamatussani otsikoitu aiheella Jumalan huolenpito. Sen tähden minä sanon teille, älkää olko huolissanne hengestänne siitä, mitä söisitte tai mitä joisitte. Älkää ruumistanne sitä, mitä päälle ne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivät leikkaa, eivät koko aittoihin, ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon arvokkaampia kuin nämä? Kuka teistä voi murehtimalla lisätä elämänsä pituutta kyynäränkään vertaa? Miksi te kannatte huolta vaatteista, katsokaa kedon kukkia kuinka ne kasvavat? Eivät ne tee työtä, eivät kehrää, kuitenkin sanon teille. Ei edes Salomo kaikissa loistossaan ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin pukee kedon ruohon, joka tänään kasvaa, mutta huomenna joutuu uuniin, eiköhän paljon ennemmin vaateta teitä te vähän uskoiset. Älkää siis murehtiko sanoen, mitä syömme tai mitä juomme tai mitä puemme päällemme. Tätä kaikkia pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää, että tarvitsette kaikkea tätä. Etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhuskauttaan, niin teille annetaan lisäksi myös kaikki tämä. Älkää siis kantako huolta huomisesta, se huominen päivä pitää huolen itsestään. Kullekin päivälle riittää oma vaivansa. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Se oli se Jeesuksen opetus meille. Tämä on tuttu asia: etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, mutta oletko pysähtynyt miettimään, mitä etsit etsiessäsi Jumalan valtakuntaa? Mitä on se, mitä me etsimme? Sain tuossa Kieloserkulta hyvät kanakeitot ennen tilaisuuden alkua, ja kenties sitä teille muille on tilaisuuden jälkeen tarjolla, mutta. Raamattu sanoo, että Jumalan valtakunta ei ole syömistä eikä juomista, vaan se on vanhuskautta rauhaa ja iloa, jotka pyhä henki antaa. Tai toisen käännöksen mukaan vanhuskautta rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Jotain sen kaltaista me etsimme etsiessämme Jumalan valtakuntaa. Me etsimme hänen vanhuskauttaan sitä, että meidät on hänessä julistettu syyttömäksi. Me etsimme hänen rauhaansa sitä rauhaa, jonka Jeesus lupaa seuraajilleen, joka on toisenlaista kuin tämän maailman rauha. Ja lisäksi hän lupaa meille iloa pyhässä hengessä. Sitä on Jumalan valtakunta. Johannes Kastaja, tuo kamelin karvoihin pukeutunut ja villi mehiläisen hunajalla itsensä ravinnut profeetta, Jeesuksen sukulaismies, kulki Jeesuksen edellä ja hän julisti, kääntykää sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Hänen sanomansa oli parannuksen sanomaa, se oli sanomaa kääntymyksestä. Mitä se parannuksen tekeminen tai kääntyminen sitten on? Liian kauan ajattelin, että se on sitä, että sanon itselleni, että onni yritässä olla reippaampi poika ja älä tee niin paljon syntiä ja, ja tuota, luo enemmän raamattuja rukoille ja ole kilttiä ja reipasta Uskovaa, Kunnes ymmärsin, että en omilla teoillani enkä omilla kyvyilläni koskaan tule onnistumaan. Aina uuden vuoden lupaukset on viimeistään loppiaisen mennessä rikottuna ja, ja samassa mahdottomuudessa ollaan jälleen. Muuttakaa elämänne suunta oli se kääntymisen ajatus. Ja mikä se suunta on? Se suunta ei ole itsemme, se ei ole toisiin ihmisiin, ei omaan yritykseen, vaan se suunta tulisi olla Jeesukseen. Häneen, joka on uskomme alkaja ja täydelliseksi tekijä. Vain häntä katsomalla me voimme muuttua. Ja vain hän saa sen todellisen muutoksen aikaan. Se on suunnan muutos materiasta kohden Jumalaa. Johanneksen kuulijakunta odotti valtakuntaa, jossa hallitsija ajaisi roomalaiset vallottajat välimereen tai pois tuolta Israelista Davidin kaltaista kuningasta, joka palauttaisi jälleen Israelin valtakunnan loiston ja kunnian, mutta sieltä hänen jälkeensä tuli toisenlainen hallitsija, Jeesus. Ja kun Johannes sanoi, että valtakunta on tullut lähelle, mitä hän tuolla tarkoitti? Mä luulen, että Ukrainassa tänä päivänä aika hyvin ymmärtävät sen, kun Venäjän valtakunta on tullut Ukrainaa lähelle. On tullut vähän niin kuin iholle, on tullut vähän jo yli rajojen. Ja tiedätkö, kun Jumalan valtakunta tulee lähelle, niin silloin ihminen, joka on ollut pimeyden valtakunnassa, silloin ihminen, joka on ollut pimeyden otteessa, siirretään kuolemasta elämään. Hänet siirretään pimeydestä valkeuteen. Ja Jumalan valtakunta kun lähestyy, niin siinä on kysymys sotatilassa. Meillä ei ole sota toisia ihmisiä vastaan, vaan meillä on sota pimeyden henkivaltoja vastaan. Ja nuo pimeyden vallat ja voimat joutuvat väistymään, kun Jumalan valtakunta Jeesuksessa Kristuksessa murtautuu esiin. Matteuksen evankeliumin neljännessä luvussa siellä jakessa 17 ja jakessa 23 sanotaan näin. Siitä lähtien Jeesus alkoi julistaa, kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Eli Jeesuksen ja Johannes Kastean julistus oli molemmilla sanomaa valtakunnasta. Jeesus kulki kaikkialla Galileassa, hän opetti synagogassa, julisti valtakunnan evankeliumia, paransi kaikenlaisia tauteja ja vaivoja, joita kansassa oli, hänen mainensa levisi koko Syyriaan. Ja nyt kun me isämeidän rukouksessa rukoilemme, että tulkoon sinun valtakuntasi, niin ymmärrämmekö me, mitä me rukoilemme? Isä meidän rukous on muuten merkillinen rukous. Se on alusta loppuun asti täyttä dynamiittia. En sitä nyt käy teille sanasanalta tässä opettamaan, mutta muutama ajatus siitä kuin mennään tässä valtakunnan asiassa eteenpäin. Joskus nuorena mietin, että miksi Jeesus opetti tämmöisen luterilaisen rukouksen. Koulukirkossa oltiin lausuttu sitä isämeidän rukousta, ja sitten meidän nuorten illoissa siellä helluntai-seurakunnassa närhenniilo ja kumppanit, niin niillä oli enempi mun mielestä poveria ja potkua, kun siinä oli vähän semmoista vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja sitten Jeesus opettaa tämmöisen hartaan rukouksen, mä ihmettelin, että mistä tässä on kysymys. Kunnes sitten paneuduin asian ja ymmärsin, että sehän on alusta loppuun ihan täyttä rautaa, se isä meidän rukous. Nimittäin se alkaa jo semmoisella sanalla kuin isä meidän. Ja jos mietitään, että kuka pystyy kutsumaan jotakin isäksi, niin ainakin minua kutsui isäksi vain lapsemme. Ja nyt meillä on ollut jonkun aikaa sijaislapsia ja yksi heistä, semmoinen kaksivuotias vuotias Julle poika on nyt joulun jälkeen ruvennut kutsumaan, hän on vuoden meillä ollut, niin hän on ruvennut kutsumaan minua Onni-iskäksi. Ja se on tietysti kunnia, kunnian osoitus itselleni ja toivoisin, että voisin olla kunnioituksen arvoinen. Mutta ne, jotka pystyvät kutsumaan isäksi, ovat lapsia. Ja se, että me kutsumme isä meidän rukouksessa isä meidän, niin tarkoittaa jo, Lähtökohtaisesti sitä, että rukoilija on tullut Jumalan lapseksi. Hetki, hetkeä myöhemmin vähän enemmän tästä lapseudesta. Seuraava asia, mitä sinä rukoillaan pyhitetty, olkoon sinun nimesi, niin sekin on paljon sanottu. Jos menet tuolla kylällä kaupoille ja siellä näet vaikka, että lukee kenkäkauppa, niin ymmärrät, että sieltä on turha mennä ostamaan maitoa tai polttoainetta, vaan tuo kauppa on pyhitetty kenkäkaupalle. Ja jos menet, menet tuota, semmoiseen paikkaan, missä lukee, että S-Market, niin ymmärrät, että siellä myydään elintarvikkeita. Sieltäkään ei, ei, välttämättä saa polttoainetta. Tai sitten jos menet huoltoasemalle, niin ymmärrät, että sieltä saa, sieltä saa ainakin polttoainetta nykyään tosin paljon muutakin. Jos meidän elämässä korkeimpana kylttinä lukee Jeesus Kristus, niin silloin meidän elämämme on pyhitetty, erotettu hänen nimelleen. Ja siellä ei ole mitään pimeää, eikä mitään syntiä, ei mitään saastaa, vaan meidät on pyhitetty, meidät on erotettu hänen nimelleen. Ja kolmantena sitten tulee isä meidän, joka olet taivaissa pyhitetty, olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja kun me rukoilemme hänen valtakuntansa saapumista, niin se on paljon rukoiltu. Nimittäin Johannes kastaja, joka oli itse julistanut että Jumalan valtakunta on tullut lähelle, joutui vankeuteen ja sitten hän lähettää Jeesukselle sanan: Oletko se sinä, vai tuleeko meidän toista odottaman? Niin Jeesuksen vastaus kertoo jotain ja hän sanoo: Menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä, rammat kävelevät, spitaaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat. Kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Ja tästä valtakunnan tunnuspiirteistä Johannes Kasteasella vankeudessa pystyi päättelemään, että nyt on Jumalan valtakunta tullut. Nyt on valtakunnan hallitsija Jeesus Kristus saapunut. Jokaisella valtakunnalla on hallitsijansa ja tämän valtakunnan hallitsija on Jeesus Kristus. Ja eräänä päivänä jokaisen polven tulee polvistuman ja jokaisen kielen tulee tunnustaman, että Jeesus Kristus on Herra. Halusipa hän sitä tai ei. Ja sen tähden tällä valtakunnalla on hallitsija ja tässä valtakunnassa tunnuspiirteinä on nämä edellä kuulut asiat. Jokaisella valtakunnalla on myös kansalaisensa. Tähän Tässä porukassa meitä on näin ulkoisesti katsottuna koolla, koolla nyt tämmöinen joukko, joka on ihan tämmöisiä syntysuomalaisia. Mutta Suomen maassa on nykyään paljon myös maahanmuuttajia ja, ja erilaisin eri syistä tänne hakeutuneita ihmisiä ja hienoa, että ovat, ovat tiensä tänne löytäneet, ei siinä mitään. Mutta tiedätkö, Jumalan valtakuntaan ei koskaan tulla pakolaisina, vaan Jumalan valtakuntaan tullaan aina syntymän kautta. Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa sanotaan, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimensä. Niille, jotka ovat uudesti syntyneet ylhäältä. He eivät ole syntyneet verestä, eivät lihantahdosta, eivätkä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Ja tähän valtakuntaan ei, ei, synnytä tai tulla siten, että mun vanhemmat olisi minut tähän valtakuntaan synnyttänyt, koska me ollaan verestä synnytty, vaan me olemme syntyneet Jumalan hengestä. Ja Hienoa tässä on se, että tähän valtakuntaan pääsee kansalaiseksi mistä kansalaisuudesta tahansa. Tähän kelpaa niin tummat kuin vaaleat, punaiset ja keltaiset. Tähän valtakuntaan käy miehet ja naiset, nuoret ja vanhat. Kaikki ne, jotka ottavat hänet vastaan ja syntyvät uudesti ylhäältä valtakunnan kansalaiseksi. Valtakunnalla Suomen valtakunnalla ja kaikilla muillakin valtakunnilla on myös rajansa. Me osaamme piirtää suurin piirtein, miten Suomen valtakunnan rajat menee. Ja tiedämmepä kartalta katsoa, että missä on Ruotsi ja missä Norja ja monet muut maat. Luukka evankeliumin 17. luvussa kerrotaan, kuinka fariseukset kysyvät Jeesukselta, milloin Jumalan valtakunta tulee. Ja hän vastasi heille, että ei Jumalan valtakunta tule silmin nähtävällä tavalla. Ei voida sanoa, että se on täällä tai se on tuolla, sillä Jumalan valtakunta on sisäisesti teissä. Jumalan valtakunta kulkee sydämeltä sydämelle. Jumalan valtakunta on hänen pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa sinun sydämessä, se on minun sydämessä, se on meidän kaikkien sydämissämme ja me olemme tuon valtakunnan edustajia. Mihin vaan me jalkamme astumme, niin Jumalan valtakunta meidän kautta ilmenee siellä, missä me kuljemme, missä me liikumme. Ja jos me kerromme jollekin ystävällemme tästä valtakunnan vapauttavasta voimasta ja evankeliumista, mikä on Jeesuksessa Kristuksessa, jos hän ottaa Jeesuksen pelastajana vastaan, niin myös hänen sydämensä on Jumalan valtakunnan asuinsia ja valtakunta laajenee täten sydämeltä sydämelle. Me elämme semmoisessa jännitteisessä olotilassa, jossa Jumalan valtakunta Jeesuksessa Kristuksessa on jo tullut. Hän tuli tuomaan valtakunnan maan päälle, mutta silti me elämme semmoisessa tilanteessa, jossa tuo valtakunta ei vielä ole tullut kaikessa voimassa, kirkkaudessa ja kunniassa niin kuin se eräänä päivänä tulee. Ja sen tähden me rukoilemme, tulkoon sinun valtakuntasi myös maan päälle, niin kuin se on taivaassa. Eräänä päivänä tuo valtakunta tulee, ja silloin me saamme nähdä, nähdä sen valtakunnan täydessä kirkkaudessa, kunniassa ja voimassa. Mutta Jeesus, kun hän meni sinne kotikylänsä synagogaan, Luukka evankeliumin 4. luvun 18. jakeessa, kerrotaan tästä, niin Jeesus avaa siellä kirjakäärän Jesajan kirjasta ja lukee. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut julistamaan vangituille vapautusta, sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran suosion vuotta. Ja Jeesus omalla toiminnallaan kolmen vuoden ajan Toi ikään kuin semmoisia välähdyksiä siltä valtakunnan voimasta, joka eräänä päivänä tulee täydessä voimassa ja kirkkaudessa. Hän paransi sairaita, hän avasi sokeita silmiä, kuuroja korvia, hän sai jopa rammat kävelemään, herätti jopa kuolleita. Ja eräänä päivänä me saamme kaikki nähdä sen, kuinka kaikki raihnasuus väistyy, kaikki sairaudet lakkaa ja me elämme täysin vapaina iankaikkisuudessa. Jumalan valtakunnan kansalaisina ja saamme kiittää Herraa, joka antaa meidän kaikki syntimme anteeksi ja parantaa kaikki meidän sairautemme. Mutta tässä ajassa meillä on monenlaista vaivaa ja kremppaa ja, ja raihinaisuutta ihan loppuun asti, mutta jo nyt ikään kuin osoituksena valtakunnan voimasta hän voi ja hän tahtoo parantaa sairaita. Tämän valtakunnan perusta Vihollisen suunnitelmista huolimatta luotiin kolkatalla. Sen itsenäisyysjulistus huudettiin ilmoille silloin, kun Jeesus ristillä roikkui verta hikoillen sinun ja minun tähden. Kun hänet oli runneltu, kun hänet oli haavoitettu meidän syntiemme tähden, ja kun Jeesus korahti ilmoille huudon, se on täytetty siinä hetkessä lopullisesti Jumalan valtakunnan perustusjulistus lausuttiin. Hän voitti synnin ja saatanan vallan. Hän voitti, että sinä ja minä voisimme elää. Kolmantena päivänä hän nousi kuolleista ja hän kertakaikkisesti osoitti sen, että hänen valtakuntansa tulee ja se on voimassa. Kerran tuo valtakunta tulee, Kaikessa kirkkaudessa, kunniassa ja voimassa Roomalaiskirjeen kahdeksannessa luvussa saadaan lukea sieltä, sieltä kuinka luomakunta tällä hetkellä on, on ikään kuin synnytys tuskissaan ja odottaa vapaaksi pääsyä. Roomalaiskirje 8 ja 18 sanotaan näin. Päättelen siis etteivät tämän nykyisen ajan kärsimykset ole verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on ilmestymään veihin. Koko luomakunta ikävöi ja odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä. Luomakunta on alistettu katoavaisuuden valtaan ei omasta tahdostaan, vaan alisteen. Kuitenkin sen toivon varaan, että itse luomakuntakin vapautetaan turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytystuskissa aina siihen hetkeen asti. Eikä vain se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja. Huokaamme sisimmässä ja odotamme lapseksi ottamista ruumimme lunastusta. Toivossa olemme pelastetut, mutta toivo, jonka näkee toteutuneen, ei ole toivo. Kuka sellaista toivoa, minkä jo näkee. Mutta jos toivomme sitä, mitä emme näe, me odotamme sitä kärsivällisesti. Ja näin me saamme kiittää siitä, että Jumalan valtakunta Jeesuksessa on jo tullut, mutta eräänä päivänä me näemme sen täydessä vallassa, voimassa ja kunniassa. Jeesus jätti seuraajilleen tehtävän. Menkää kaikkien maailmaan ja saarnatkaa valtakunnan evankeliumia kaikille luoduille. Tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa – todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Ja tämä on meidän tehtävämme. Tämä on Tammijärven helluntaiseurakunnan tehtävä. Tämä on kaikkien kristillisten seurakuntien tehtävä kaikkina aikoina niin kauan kunnes hän tulee. Meidän tehtävämme on julistaa valtakunnan evankeliumia. Todistaa siitä hallitsijasta, siitä, minkä hän on saanut aikaiseksi kolkatan keskimmäisen ristillä, siitä, että me saamme olla valtakunnan kansalaisia, uskoa häneen ja sillä tavalla viedä tätä sanomaa maan ääriin saakka. Mä toivoisin, että me syttyisimme sanomasta Jumalan valtakunnasta. Että me saataisiin edes pieni ripaus sitä intoa, mitä on nähnyt noilla vaalikiertueilla olevilla ihmisillä, jotka haluavat kunnia heille, niin saada jonkinlaista valtaa itselleen, siitähän tässä kysymys on. He ovat valmiita kiertämään maat ja mannut saadakseen ääniä kuka enemmän, kuka vähemmän. Oispa meillä yhtä vahva into evankeliumin puolesta siihen, että valtakunta tulee. Koska se valtakunta joka tulee, se kestää, koska meidän Herralle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Lopuksi rohkaisu siitä valtakunnan näystä, josta itse nuorena miehenä kiinnostua. Mä olin opiskelemassa tuolla Vaasassa semmoisessa ruotsinkielisessä kansanopistossa nuoriso-ohjaajaksi ja samalla siinä opiskeltiin vähän teologiaa ja seurakuntatyötä. Ja, ja, olin ajatellut, että menen tuommoisen johonkin nuorisokotiin hommiin ja sitä hommaa teinkin sitten siinä opiskeluohessa ja iltaisen viikonloppuisin ja vähän kesätöissäkin olin. Ja, Ajattelin, että se on semmoinen hyvä, hyvä juttu ja varmasti olisi ollutkin, kunnes tuli koulullemme opettajaksi semmoinen Kenneth Grönroos tuolta Helsingistä. ja Kenneth piti meille viikon opetusta aiheenaan hengellinen johtajuus ja Jumalan valtakunta. Ja hän näitä samoja asioita, mitä tänään teille tässä julisti, meille opetti ja, ja tota, sitten hän kertoi semmoisen esimerkin joka on jäänyt elävästi mieleen, jonka teille jaan. Hän kertoi matkaajasta, joka oli, oli tuolla muinaisessa Rooman valtakunnassa ja kulki sitten siellä semmoisella louhostyömaalla ja tämä kulkija tuli työparin luokse, jolla oli painavat lekat käsissään ja tylsät taltat ja niillä ne hakkas semmoista kiven lohkaretta ja olivat oikein tympääntyneen näköisiä ja, ja tota Hiki valuu otsalta ja, ja valittelivat työn kovuutta ja, ja ilman kuumuutta. Ja tämä kulkija kysyi näiltä miehiltä, että mitä te teette ja miehet sanoivat, että no yritetään tätä kiven möhkelle saada jonkinlaiseksi rakennuskiveksi, että on tämä hirveätä hommaa ja raskasta työtä. Ja tämä sama kulkija jatkaa samalla louhostyömaalla matkaansa ja tulee toisen työparin luo, jolla on suurin piirtein samanlaiset työkalut, painavat lekat ja tylsät taltat ja kivikin on samaa, samaa, materiaalia, mutta työn jälki on aivan loistava. Se on sileä hieno rakennuskivi, jota he innolla nakuttavat ja, ja hymyssä suin tekevät sitä työtä. Ja tämä kulkija kysyy tältä työparilta, että mitä te teette? Ja he yhteen ääneen vastaavat, että me rakennamme kolosseumia, maailman mahtavinta ja hienointa amfiteatteria. Näillä miehillä oli näky siitä, mitä he tekivät. Meidän näkymme on näky Jumalan valtakunnasta. Ei teatterista eikä, eikä politiikasta, vaan näky Jumalan valtakunnasta, joka on jo tullut Jeesuksessa Kristuksessa, joka eräänä päivänä tulee kaikessa vallassa, voimassa ja kunniassa. Ja mä muistan, kun me olimme silloin vaimoni kanssa talon miehenä Vaasan helluntai-seurakunnassa. Työtehtäviin kuului muun muassa lumen luontia ja seurakunnan siivousta ja erityisenä osa-alueena itselläni oli seurakunnan vessat. Ja mä muistan, kun sen jälkeen lähdin niitä vessoja pesemään, niin tiedättekö Haapala Onni niin ei enää mennyt pesemään Sionin kusisia vessoja, vaan hän meni rakentamaan Jumalan valtakuntaa siinä on vissi ero. Siitä lähtien olen eri tehtävissä rakentanut Jumalan valtakuntaa. Tänään Tammijärvellä, vaikka edustan aikamediaa, olen ennen muuta sen tähden täällä, että voisin sytyttää sinussa, itsessäni, meissä kaikissa jälleen näyn Jumalan valtakunnasta. Siitä valtakunnasta, joka Jeesuksessa Kristuksessa on tullut maan päälle ja jota saadaan julistaa, jota saadaan levittää niin kauan, kunnes hän tulee ja hän tulee pian. Amen. Painetaan päät rukoukseen.